No niin, hyvä ystäväni. Se on sitten tietysti parasta mahdollista huomenta sinulle ja tervetuloa Tapio T:n kyytiin. Tämän päivän ohjelma on seuraavanlainen. Lähdetään ajaa maantielenkki. Kevättä nimittäin tekee kovaa kyytiä. Otetaan tuosta Pukinmäen asemalta tuommoinen pieni oikoreitti raiteita pitkin tuonne Keravalle. Ja sitten sieltä olisi tarkoitus lähteä ajelemaan reittiä Järvenpää, Paippinen, Sipoo, Kuninkaanmäki ja sieltä jostakin sitten takaisin tänne Pukinmäkeen. Matkaa kertyy semmonen reilu 50 kilometriä. Lähempi tarkastelu osoittaa meille, että pyörän rungossa ja muissa komponenteissa on paljon pölyä, likaa, kuraa ja hiekkaa kuluneen viikon työmatkariemuista. Ja kaikki mahdollinen varustelu, mitä tämän päivän aikana tarvitaan, kulkee takin selkätaskuissa ja näissä joululahjalaukuissa etutarakalla. Vielä en tohtinut Ralekilla lähteä. Ei aivan vielä kelit anna myöten. Siis Genesiksellä mennään. Kevättalvinen Kerava. Täällähän on vallan niin vähän enää lunta kelveillä, että olisi pian lähtenyt tuolla hybridilläkin reissun päälle. Mutta tämä Sinkula, tällä minä olen tehnyt niin monta ihanaa ajoa tässä talven aikana. Olen oikein iloinnut siitä, että olen tällaisen Genesiksen omistaja. No niin, siitä sitten lähtee tuo Kaskelantien pätkä. Silloin Helsinki Revetti 19 loppumatka kulki tätä tietä pitkin, siis Järvenpään suunnasta tänne. Se oli kyllä se kohta, kun rehellisesti sanottuna väsytti päivää ajellut. Se on kyllä eeppinen reissu. Sitä muistelee moneen otteeseen. No niin, Helsinki Revetti alkaa olemaan taputellut pikkuhiljaa. Toivottavasti oot nauttinut tämän videon katsomisesta. Oli meinaan mielenkiintoista ajella Helsinki Brevetti ja oli hauskaa kuvata videotakin. Voihan isolla L:llä kirjoitettu liukkaan keli ajoharjoitus. Kyllä nämä varjossa olevat jäiset kohdat aika paljon määrittelee tätä nopeutta vielä. Täysin nopeus vaatisi endurokuskin taidot. Minä en oo endurokuski, minä oon pelkkä kuski, niin pidetään vauhdit sen mukaisina. Se on semmonen homma, että ensimmäinen 10 alkaa ehkä olemaan nyt takana, kun tullaan tähän risteykseen, josta on vasemmalle päin Järvenpäähän 5 ja oikealle Porinaisin 13. En tiedä mitä sinä juuri ystävä nyt mukistasi hörppäät, onko kahvia vai limunaatia, mutta minä hörppään nyt mehua. Tänään ei oo ihan kuitenkaan trangia mukana. Mehua, bannaania ja pähkinöitä. Heti huomaa, että liikenne on vähän vilikkaampaa, kun tulee pienemmän tien laidoilta tänne 3-numeroisille seututeille. Vaikka tämä on kyllä ihan mukava, miellyttävä pätkä ajella.
Yleensä tykkään ajella sen Pornaisista tänne järvenpäähän päin. Otson kanssa se kerran ajettiin, kun vedettiin niin sanottu iltasatanen. Eli 100 kilometriä yhtenä arki-iltana. Me tultiin hirviää vauhtia Pornaisista tänne. Kelle nyt mitäkin on hirviä vauhti, mutta oli siinä paikotelle yli 40 mittarissa välillä. No, loivissa alamäissä myötätuulessa. Joka tapauksessa hyvät vauhit, mukavat muistot ja fiilikset. Ja se on muuten sillä tavalla, että se on käännös tuonne Paippisiin päin, tieltä numero 146, jota muussa tapauksessa jatkettaisiin Pornaisiin asti. Mutta jo vain oli hyvä asia, että maantieslikseillä tälle lenkille lähtenyt. Onhan täälläkin paikotellen jäätä vielä tien pinnassa, niin kuin esimerkiksi tässä kohdassa kuvassa näkyy. Sitten taas jäisen kohdan jälkeen, kun tullaan aurinkoiseen spottiin, tie on käytännössä lumesta vapaa. Tää ei harmita, että on wintermaratoni, winterirenkaat vielä alla. Ai ystävät hyvät, kyllä nyt on nannaa. Nami. Herkullista asfalttia, jopa nattoilla. Hehe. Se on mukava rytmitys tämmönen, että joka toinen viikonloppu, esimerkiksi lauantaina, on jotakin tämmöstä suunnilleen 30-50 kilometrin pyöräilyhässäkkää. Ja sitten kun vihtii ja jaksaa taas lähteä revettäjä ajaan, sitten joku revetti per kuukausi ihan fiiliksen mukaan, ajankohdat ja matkan pituudet. Se antaa kuitenkin työviikkoon semmoista jaksamista, kun alkaa jossain alkuviikon puolella, sanotaan tuossa tiistaina vaikka miettiin, että hei hitsi, lauantaina voisi jotakin kivaa maantiehauskaa touhuta. Niin se vaan tämäkin lenkki syntyi, että alkuviikon puolella aloin suunnittelemaan, että no hetkinen, missä en ole käynyt vähän aikaa. No hyvän tähe. Voisiko olla semmonen junareissu ensin vaikka Keravalle ja sieltä Kaskela, Järvenpää, Paippinen reittiä jostakin Nikkilän kautta kotiin. Täällä mä nyt oon. Se on ihanaa. Ensin vähän fiilistellä ja suunnitella ja sitten toteuttaa. Hankalaa kuvata ja kuoria pannani samaan aikaan. Kaunista ja hiljaista. Terve! Jaha. Joku toinenkin innokas on nastarengasvehkeellä liikkeellä. Se on oikein. Se on niin oikein. Anteeksi, tarvitsisin Leiman brevettikorttiin, niin saiskohan tuosta ihme polttoainemaatista jonkunlaista nollakuittia lypsettyä? Häh? Tämä paikka mahtaa sitten olla Etelä-Paippinen. Tässä oli vähän sen suuntaisia tienviittoja, jotka antoivat viittaa siitä, että olisimme kyseisen nimisessä paikassa. Otin Paippisten selliltä
leiman mun korttiin. Hyppäsin pyöräni selkään, Nikkilään tieni mun käypi. Aurinko paistaa keväiseen hankeen. Pakettiautokuskit ohitseni suhahtaa. Nastarenkaat raapii asfaltin pintaa. Varikset pellolla lentelee. Nikkilään tieni mun käy. Kyllä tämä välitys 4222 on semmonen numerokoodi. Juuri niin kuin mun jaloille tehty. Minun sinkulalleni yksilöllisesti muotoiltu. Pieniä tämmöisiä mäännyppylöitä tässä on, mutta kun on vähän vauhtia alla ja jaloista pistää vähän lisää watteja tonne BMX-pedaaleille, niin kyllähän se pyörä suorastaan suhahtaa ylämäet. Tällähän on niin mukavassa hapeissa tämä KLV täällä Nikkilässä, että piti ihan siirtyä tähän ajamaan pieni pätkä. Pysähdytäänpä banaanin mittaiselle bussipysäkki paussille. Tässähän on ihan hulluna tätä sorraa tässä KLV:llä. Huhhuh. Huomaa kyllä mikä ero on tuommoisen sileänpuoleiseen maantiehen tämmöisellä sorapinnalla. Mutta kiltisti ja sitkeästi painelen sinkulallani täällä Nikkilän länsipuolella tätä Killeri Graveli KLV-osuutta. Kun tuohan sitä vaan tulee. Se on ihanaa. Se tuttu ystävä vanhastaan, Kuninkaanmäki nimittäin. Mielenkiinnolla odotan, miten käy sinkulakuskille tänään Kuninkaanmäessä. Tämä randonneur-tyyppinen pyöräilyhän perustuu pitkälti siihen itsensä kanssa kamppailemiseen. Jokaisella on oma yksilöllinen suorituskyky ja kalusto ja kaikki mahdolliset speksit. Jokainen miettii, mihin sitä itse pystyy. Mutta mä luulen yhteistä kaikille on se, että kovin vastustaja asuu tuolla jokaisen kuskin korvien välissä. Siellä on semmonen korvien väliniminen mielikuvitusmörkö, joka voidaan tällainen niin kuin leikkisästi mielikuvitella tähän esiin. Tulehan esiin mörkö nimeltä korvien väli. No päivää, tässä on Tapioteen korvien väli, hei. Sinäkö se aina huutelet minulle, että sinä et pääse koskaan Kuninkaanmäkeä ylös? No minähän hyvinkin. Ja tässä mäessä me olemmekin monta kertaa jo tavanneet aiemmin. No tiedätkö, hyvä ystäväni korvien väli. Tänään minä haluan sinulle osoittaa sinun aikeesi vääräksi. Mielenkiintoista. Missähän mielessä? Minä pääsen Kuninkaanmäen ylös. Mahtava haaste, mutta älä hyvä mies vaan väsyytä ihtiäs. Tiedätkö, minulla on lääkettä sinua vastaan. Minä oon juonut mehua ja syönyt pähkinöitä.
Ei mikään mummon mehu ole niin tehokasta, että sillä kiivetään Kuninkaanmäki. No kylläpäs ovat tehokkaita. Älä yritä yhtään. Kuninkaanmäki lähti tästä. Minä luulen, että et pääse ylös. Ja kyllä muuten salettiin pääsen. Muistelepa, miten kävi Helsinki Velotourilla viime kerralla. Aika. Taisi mennä talutteluhommiksi. No Helsinki Velotuuri oli Helsinki Velotuuri. Ei nyt muistella sitä. Ja Sinkulalla ajelet. Eikö alamäkeen pääsis helpommin? Kuule, vaihde, se on yksikin vaihde. Mutta täytyy myöntää, hyvä ystäväni korvien väli. Melko sen mäen sinä oot tähän piirtänyt. En minä tätä piirtänyt. Sen teki tielaitoksen kaverit kahvitunnilla pottuillakseen. Mutta sulla iskee kohta kramppi. Joo, kyllä minä tämän fiiliksen tiedän. Tuttu fiilis. Et pääse ylös, kramppi on tuon mutkan takana. Ja että enkö mukaan pääse Kuninkaanmäkeä ylös. Pääsenpäs. Liian matala kadenssi, et pääse. Pääsenpäs. Näyttää kyllä kummasti siltä, että Kuninkaanmäen huippu alkaa olla saavutettu. No, joko myönnät? Oot sinä melkoinen Jannu. Tunnustan sinut voittajaksi tällä kertaa. Niin. Kiitos kun tulit pyörälenkille vierailulle. Kiitos, oli ilo pistäytyä. Tiedän missä taas seuraavan kerran kohdataan. No heipä hei, seuraavaa ylämäkeä odotellessa. Sillä, että mitä sinun korvien välisi sinulle viestii. Verensokerin tasolla ja nesteytyksellä on yllättävä korrelaatio tämän korvien välin viestinnän kanssa. Ja sitten on yksi asia, tai itse asiassa useampikin asia, mitä korvien välin mielikuvitusmörkö pelkää näillä pyörälenkeillä. Se on hyvää mehu, pähkinät, bannaanit, suklaa, mikä tahansa ihmiselle sopiva syötävä. Ja jos korvien väli alkaa oikein kiusaa, minulla edellä mainitulla konstella siitä pääsee eroon. Seuraavaa ylämäkeä odotellessa. Niin ihan totta, kunnes taas tavataan. Ilman ensimmäistäkään kramppia on muuten mennyt koko reissu. Kuninkaanmäki mukaan lukien. Bannaania, pähkinöitä, mehua, tykit, eväät. Tänä aurinkoisena maaliskuun 19. vuonna 2022. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Ja takkuu varmasti nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa!